Niin, tervetuloa Haminan seudun vihreiden 30-vuotisjuhlatilaisuuteen, joka on hyvin vapaamuotoinen. Ja ohjelma tulee seuraavan tunnin aikana elämään sen mukaan, miten muusikot meille milloin mitäkin esittää sieltä. Sitten meillä ei ollut mitään tämmöistä seremoniaa ihmeellisempää tässä juhlavastaanottoa. Ja kun meitä nyt on näin runsaislukuisesti paikalla, niin mä toivoisin, että ne, jotka ajattelivat tuoda meille jotain muistamista, niin tulisivat kertomaan sen tänne eteen sitten jossain vaiheessa tätä seuraavaa tuntia ja sanomaan kenties muutaman sanan sitten meille. Ihania esityksiä tänään. Meillä on taitavia nuoria soittamassa ja laulamassa. Ja vähän vanhempiakin. Laskeutuu ja toivotaan, että se ei todellakaan sitten mene. Sieltä tulee puhdasta vettä. Kiitos. Mä en tänään pääse sinne teidän kunkkua ja politiikkaan. Mä toin teille kunkkua ja... Teille joo. Ja yhdistykselle joo. Luonnollisesti. Pysykää vielä aikana. Haminan seudun vihreät ovat olleet tärkeä voima, joka on edistänyt yhdenvertaisuutta, luonnon monimuotoisuutta ja kestävää kehitystä. Täällä ihmiset tekee jotenkin uskollisesti ja halustaan toivottavasti ja muuta tällaista näitä asioita. Ja sen takia on tosi tärkeää, että näitä juhlitaan. Ja on myöskin tärkeää ikään kuin antaa yhdistykselle se tunnustus, minkä se ansaitsee.